Morjesta päivää tosiaan. Nyt vois pitkästä aikaa tehdä puheenvideo, joka... Mä oon huomannut itsestäni jotain tosi mielenkiintoista. Tai siis en ihmettele, mutta vissiin siis 30-vuotiaaksi plus täytyy tulla. Se on tullut pidemmän aikaa, että se on siis huomattu oikein. Joku on siis muuttunut. Mutta en ihmettele, se siis tekee paljonkin järkeä. Siis ei mikään silleen niinku oo siinä, mikä mun elämäni on ollut siis pitkään, siis koko ajan. Ja ei sen olisi tarvinnut ikinä semmoista siis olla. Mutta se, että mikä nyt on mussa itsessäni muuttunut, niin mä ihmettelen, että miksi nyt vasta. Niin en mä siis kaipaa, en mä kaipaa enää siis ihmisiä. Siis se on tosi ihmeellistä. En mä siis kaipaa ihmisiä enää yhtään. Mutta siis sehän on vaan hyvä asia, kun ei siis muakaan kaivata, ellei mä siis ole sitä tekemässä, mitä mä siis on aina tehnyt. Kun en mua siis enää kiinnosta siis se ollenkaan, että kun kaikki mitä mäkin olen aina siis tehnyt ja ollut ja olen siis, niin se on aina siis väärin. Ja mun on aina siis tehtävä muutos. Se on siis ihan niin kuin koulusta saakka siis jo alkanut, mitä mä oon saanut jo kuulla. Ja siinä ohella sit kärsiä jo kaiken maailman laitoksissa sun muussa sijoituksessa ja siis kotona ja kaikkialla. Ja koulussa aina jo kaikki väärin mitä mä teen siis. Ja silleen kai ja sit se niinku jatkuu. Ja mä oon tajunnut siis senkin, että ai niin, sit musta on juu kasvanut semmonen, että mä en juu arvosta itteeni yhtään ja mun aina pitää tehdä muutos toisille ja mun aina pitää siis jo muuttua. Mut mä oon siis tajunnut, että miksi helvetissä, miksi ihmeessä mun täytyis muuttua juu aina juu mielen mukaan juu sitä, mitä on yleensä juu vissiin pitää olla. Niin ja sitten se, että kun mä en tee puhevideoita, niin en mä siis voi puhua semmoisista asioista, mistä mä haluaisin, koska siis sekin on opittu, että puhuminenkin tehdään juu muille ihmisille, niin kuin kaikki pitää tehdä juu muille ihmisille. Ja se on ihan mielenkiintoista, kun tässä erilaisuudenkin maailmassa, kun me nykyään eletään, niin kauan juu olet erilainen, kunhan se on muodissa ja sit kun sä oikeasti olet erilainen, niin ihan aivoistasi päästä mekaanisesti ja fyysisesti, kuten esimerkiksi itse olen, niin se ei ole enää ollenkaan okei, se pitää muuttua ja sä teet väärin. Mutta mä oon jo alkanut myös miettimään, että mitä mä niinku teen väärin. Ja mä en juu tiedä, kun en mä... Siis se on tosi ihmeellistä, kun kumminkin kun mäkin olen vissiin joku ihminen, niin mä oon siis tänne saakka aika lailla 30 niin kaivannut ihmisiä siis seuraa tai jotain. Mut mä siis, joku on muuttunut. Mä en enää oikeasti kaipaa. Ja se mitä mä nyt tälläkin hetkellä ehkäpä kaipaisin, ja mä oon huomannut jotain tosi mielenkiintoista, että se on tosi surullista kun mun aina pitää muuttua ja tehdä sitä mitä sanotaan ja käsketään ja ottaa paskaa vastaan ja kuunnella ja kaikenlaista. Ja mä oon huomannut itsestäni, että nyt mä en siis touhuan kaiken maailman ediittijuttuja, siis paljon täällä kuvakäsittelyä ja musiikkityöskentelyä ja ehkä siitä kaipaisi jotain keskustelua tai jotain, mutta niin kuin aina, niin se mitä mä haluaisin puhua ja näyttää ja silleen niin ei, vaan mun tehtäväni on muuttua ja keskustella siitä, mistä käsketään ja halutaan ja vaikka hyysätä tai jotain, mä en tiedä mutta tätä on tullut harrastettua, mutta tästä huolimatta tässä sitä istuskellaan ja ei ketään kiinnosta siinä vaiheessa, kun ei olla tekemässä sitä, eli jättämässä itsensä täysin arvotta, niin kuin mä siis pidänkin itteeni semmosena, koska mä oon semmoseksi kasvanut. En mä semmoseksi ole syntynyt, mutta mä oon semmoseksi kasvanut, mysteeri. Niin ei sitten ketään kiinnosta. Ja mä tiedän varsin hyvin, että siis tuskinpa tulee paljon näyttökertoja tai yhtään mitään, mutta ei haittaa. Koska sitä mitä mä kaipaan, niin ei ole tulossa. Ja mä oon tajunnut sen.
Koska pitää olla siis silleen kun kuuluu siis olla, eli väärin. Kun mä en käsitä sitä, että miksi ei voi olla niin kuin yksittäinen ihminen. Miksi se on väärin? Miksi pitää tehdä siten ja olla siten aina kun milloin mikäkin on muodissa, niin miksi aina pitää olla siten? Ja jos et ole, niin en mä muut vaan tiedä, mutta sillä on varmaankin syy, miksi olen ajautunut olemaan itekseni, mutta silti siis niin kuin pääasiassa sulkeutunut koppiini. Ja sitten kumminkin siinä on kaivannut niin kuin ihmiskontaktia ja kaikkea, kunnes sen siis huomaa, että siis en mä tiedä, mutta kaksinaismoralismit ja standardit tai jotain vastaavaa. Mä en ole aina tehnyt väärin, mutta mä oon alkanut miettimään, että mitä mä oikeastaan teen väärin edes. Jonkun pitää aina muuttua ja munkin pitää Aspergeristä, niin joku pitää muuttua ja en mä tiedä, mutta se on ainakin muuttunut. Mä en oikeasti siis kaipaa enää ihmisiä, mä oon sen huomannut. En mä kaipaa. Mulla on ollut se ongelmana siis silleen, että kun mä oon niin yksinäinen, kun no miten täällä voisi olla kokematta siis yksinäisyyttä tämmöisenä, kun aina on ollut kiusattu ja ei tunnu saavan kontaktia silleen ja hyvinkin vähän. Ja se aina kun mulla on jotain mielenkiintoista juttua omasta mielestäni, kun mä touhuan tai jotain, niin sitä ei saa näyttää, siitä ei saa puhua ja sen sijaan mun pitää puhua siitä, mistä halutaan milloin mitäkin, kun nämä vaihtuu nämä, mitkä on muodissa. Ja kun mä en tiedä niistä mitään, kun mua ei kiinnosta, niin se tekee sit kans väärinolijan. Aina pitää puhua siitä, mistä halutaan ja kumminkin sit ollaan valmiita ottamaan niin se mukavuus, mitä kun ei arvosta ittees, sen sijaan on kumminkin sille itteensä, että käy olemassa seurauksia tai siis miellyttämässä niin sanotusti ja huomioimassa ja sitten ei sitten se kumminkaan takaisinpäin tulossa ja sitten sen sijaan haukutaan ja kaikkea, niin mitä siinä sitten loppupeleissä enää tarvitsisi kaivata, mutta kun mä oon siitä huolimatta kaivannut kauheasti yksinäisyyteen, niin kun mäkin oon silti ihminen, vaikka mulla on Asperger ja pari muuta ja luonnollisesti vittu traumaperäinen stressihäiriö on. Kyllä mä ihmettelisin, jos se on ja se on aika hankala se. Ja sitten tuo skitsoaffektiivinen ja OCD, niin nämä on näitä lahjoja tästä. Siitäkin, kun mäkin aina olen tehnyt pienestä pitäen kaiken väärin, mutta miettinyt loppupeleissä, että hetkinen, mitäs mä nyt teinkään silleen niin oikeastaan väärin. Sen sijaan ne käskijät ja osoittelijat, jotka sanoo, että toi on väärin ja sun pitää tehdä näin, niin samoin sinne on. Ja sehän on hyvä, kun ei kaipaa ihmisiä silleen, katsokaas kun ei minuakaan. Tässä ollaan oltu siis joitakin kuukausia jo ja siihen loppuu se mun kaipaaminen, kun mä voisin kaivata jotain semmoista vähän itsekin, mutta joo. Mut siis vaikka mä olen tässä nyt siis ihan, ei haittaa, mutta ollut silleen niin kuin ihan itekseni pääasiassa, niin yhden henkilön kanssa nyt niin kuin kumminkin. Mutta ero siinä on siis silleen, että mun ei tarvitse tehdä muutosta jumaliste, vaan sen sijaan on hienoa, kun olen mikä olen ja samoin sinne. Että ei mun niinku olisi ikinä tarttunut muutosta, mutta
Mä meinasin siellä kouluaikoinakin että jos mä olen oikein oppisesti, kuten sanotaan, että olet näin kuuluu olla tai muuten kiusaaminen jatkuu, jos sit saat seuraa, niin siitä huolimatta ei ole tulossa hyväksyntää ja porukkaan ei kuuluta ja mun asioistani ei keskustella tai mistään siis, mikä kiinnostaa itseäni, vaan sen sijaan kaikesta muusta, mitä käsketään, Juuko, kuuluu tehdä oikein. Ellei näin toimita, mutta kumminkin huomioidaan muita, kun se kuuluu pohjimmaiseen piirteiseen ja persoonaan, niin, tai kuulunut ainakin vähintään, kunnes on sairastuttanut tämä, miten kuuluu olla ihmisyys niinkin paljon, että ei kiinnosta enää pätkän vertaakaan. Niin ellei ole tulossa siis sitä huomioimista ja olemista ja miellyttämistä ja siinä ohella jo itsetunton olla, niin sitten heippa, dumpa taas pois. Se on ihan jännä juttu, kun kuuluu olla jotain, mutta miksi ihmeessä Entäpäs jos se mitä kuuluu olla, niin on väärin ja kylmää ja välinpitämätöntä ja itsekästä ja sit ironisesti sanotaan takaisinpäin, että sä olet. Joo. Kuten huomataan, niin ne puhevideot siis, niin en mä koskaan niissä oikein voi puhua siis siitä sellaisista asioista, mistä mä oikeasti haluaisin. Koska ei ketään kiinnosta. Ja jos sen tee puhevideoita, niin vielä vähemmän kiinnostaa siis se, mitä mä oikeasti haluaisin tehdä. Nyt ja sitten kun sitä tulee tehtyä, niin saa huomata itsestäsi, että hetkinen. Vau! Onpas niitä kykyjä oikeastaan aika yllätty oikein itsekin, kun on osaamista ja kykyjä vahingossa. Oho. Mutta kas kummaa, kun ei tämä maailma siis kauheasti ole kannustanut niin tekemään mitään muuta kuin sitä, mitä kuuluu tehdä ilmeisesti. Niin sitten kun sä oikeasti teet sitä tämmöistä ja mitä sä haluaisit, niin teet sitä ja huomaat, että perhana. No, aika muista, kun on osaamista, uskomatonta, mutta totta, vaikka on lytätty, niin sit kun ei tehdä sitä, mitä pitää, niin yksin jäät. Ja ei se nyt siis haittaa ollenkaan tässä tilanteessa. Kun joku on muuttunut, mä kaipaan ihmisiä enää. Pakko kyllä sanoa. Ja se mitä mä kaipaisin, siis omalla tavalla totta kai kaipaa varmaankin ihmisiä. Ja erään kanssa on tekemisissä, mutta se on ihan eri juttu, kun saat olla siis silleen, että ei sanota, että nyt kuuluu näin. Niin vautsi vauku olisi pitänyt koko elämänsä silleen aika lailla saada olla ja ehkä olisi itsetunnostakin kehittynyt joku muu kuin nolla tai miinuspakkasen puolella tai mitään muutakaan vastaavaa. Et miksi tarvisi olla kuulumassa olla jotain, kun joskus ehkä olisi kiva olla, kun tämä maailma olisi autenttinen ja ihmiset olisi läsnä keskenäs niin kuin aidosti, ironisesti. Ja sit jos sä olet näin, niin sehän on väärin se ja sut kyllä tuhotaan koulusta alkaen. Se ei ole okei ollenkaan. Se on ollut kyllä surullista tässä, kun mä oon huomannut, että mä en usko itteeni oikein yhtään ja kun on kumminkin nyt alkanut tekemään tässä sattuneista syistä asioita vähän sen, niin mä oon huomannut, että ei vittu, mulla on kykyjä. Se on ikävää mennä siis silleen hukkaa, kun ei osaa tehdä oikein, kun on autistisena tänne itsekin syntynyt, niin se on väärin se vissiin sitten, kun Aspergeri on, se yritetään korjata. Oikein tekevät ihmiset on yrittäneet korjata munkin päätäni Aspergeristä tuolla koulusta saakka ja kaikkialta. Mutta sit sä kumminkin huomaat, kuinka paljon annettavaa sulla olisi ja ei se ole ketään kiinnostamassa, silleen kuulu tehdä tai se asia ei ole muodissa tai jotain vastaavaa. Niin tilanne on muuttunut sen osalta, että tokkopa on nyt kovin ketään kiinnostamassa mitkään semmoisetkaan asiat sillä lailla, niin
Miksi ihmeessä juu kaivata ketään? Nekin voidaan tehdä itse, kun yksinään, kuten tää koko elämä aika lailla juu tehty, niin se on surullista siis huomata, miten siis syntyy iloisena ihmisenä ja touhuavana ja tekevänä ja vilpittömänä ja kaikkea. Ja et oo, siis kun kuuluu olla jotenkin. Ja munkin kuuluis vissiin tehdä puhevideoita. Näin mä oon kuullut. Mutta ei oo juu tulos yhteenkuuluvuutta ja seuraa tai leimaa otsaan, että sä teet nyt vihdoin ja viimein oikein. Sä voit tulla sieltä sun asunnostasi nyt tonne yhteiskuntaan. Nyt sinä teet oikein. Ei sitä leimaa ole tulossa. Niin kaipa sit täytyy tehdä väärin. Nyt se on mukavaa, kun ei kaipaa ihmisiä sillä lailla. Ja semmoset ihmiset, mitkä nyt tässä vielä on elämässäni, niin joo, arvostan. Vihdoinkin ei kuulu tehdä jotain ja sen sijaan on siistiä ja upeata mitä on. Se on ihmeellistä, kun kiinnostaa takaisinkin päin. Ja tuossa kannustusta. Aika moista. Semmonen puhevideo.